Miesten ykköspesiksen kamppailu Simon Kirja Oulun Lippo päättynyt vierasjoukkueen voittoon. Jakso 1-2, ensimmäinen jakso kotijoukkueelle, vierasjoukkueelle Lipolle 3-6, toinen jakso kotijoukkueelle 2-1 ja kotarit sitten Lipolle 2-3. Paikalla molempien joukkueiden pelijohtajat vierasjoukkueen Lipolta Riku Tolonen, kotijoukkueelta Petteri Timonen ja ykköspalkitut Lipolta Topi Korhonen ja kotijoukkueelta Tommi Piirainen. Lotellaan Topi susta 2 lyötyä, 6/7 kärkkärit ja oikein kelpo ulkopeliä, 2 pistettä täältä mukaan. Mitkä on fiilikset illan matsista? No hyvät fiilikset, voitto saatiin ja mitä lähdettiinkin hakemaan. Ulkopeliin täytyy olla tyytyväinen, että siihen ollaan nyt keskitytty ja varsinkin viime tuplareissun jälkeen niin se kyllä taso nousi siinä oikeasti. Vähän se ekalla jaksolla jo sisäpelikin lähti aukeamaan. Sitten Tommi, 1 lyöty, kärkkärit 5/8 ja kotarissa vielä. Sitten toinen lyöty juoksu, 1 piste matsista kätteen. Ja mitkä fiilikset oli pelata nyt ensimmäistä kertaa simolaisen kotiyleisön edessä? Mä olin tämä, mitä ykköstä on pelannut siitä jo herran aika, niin vähän erilaista kuin silloin meikäläisen aika oli pelata ykköstä. Simossa on nyt hyvä puumi tää homma ja se auttoi varmasti se viime viikon tupla tähän asiaan, että on tämmönen puumi ja tuommoinen yleisömäärä, mutta sitten omalta kohdalta vielä ottaa peliä, niin voisi lyödä se rakkisella enemmänkin, mutta tänne enää. Mutta sitten tehtiin Virtaselle tilanne, että ollaan siitä tyytyväisiä ja hommaa pelikuntoon. Tässä ollaan koko ajan päätelemassa, että viime pelistä on mitä ennen Simossa pelannut 3 peliä, niin siitä edelleen peli on heinäkuusta. Että näkyy olevan ihan nousujohteessa tämä nyt täällä aloittava pelaaminen. Kysymyksiä palkituille? Siinä mielessä niin ensimmäinen jakso oli niinku ihan tasasta, vaikka Lippo teki juoksuja ja niinku sai semmoisella, sanotaanko härskillä hommalla niinku yliotteen. Mutta toinen jakso oli jo hyvinkin tasasta ja siinä olisi voinut tapahtua ihan mitä tahansa. Että vai vaikuttiko tähän kuuma ilma sitten? Musta se niinku heilahti siellä lopussa. No, en minä uskon, että meidän joukkueella nyt otettiin niin sanotusti pukuhuoneesta räpylät mukaan ja mitä tuossa vaikka ekallakin jaksolla kun 2 annetaan harhalla, niin onko sitä sitten ansattu sitä voittoa? Että kyllähän ne räpylät pitää olla mukana ulkopelissä. Ja räpylävirheet pois, toinen jakso oli tuonne. Meillä oli tuplallakin hyvä ulkopeli ja se näkyy tuossa jaksossa. Sitten voidaan päästää palkitut loppuverkalle. Kiitos. Sitten Riku, kesä eka derby, siitä 2 pistettä mukaan. Tunnetta ja tappuraa, mitkä fiilikset? No, mahtavat fiilikset ja mahtava oli peli ja oikein kotoisa oli tulla tänne, kun nytkin oli 4 sotkamolaista tässä pöydässä, niin, niin tämmöisiä pelejä sitä toivoo, että saataisiin pelata mahdollisimman paljon ja lopputuloskin tietenkin miellyttää, että parannettiin paljon tähän peliin ja tosi ylpeä joukkueen taistelusta, että jokainen varmaan huomasi, että minkälaisia haasteita tuossa ehkä meillä toisella jaksolla oli, niin silti pystyttiin vielä vääntämään tämä itsellemme. Että mun mielestä niin meidän fokus pysyi tosi hyvin tuossa pelissä. Sitten Petteri, mitä ajatuksia? No, ensimmäisen jakson esitys suorastaan hävettää kyllä, että ei kyllä tuommoista ulospuolusta kotiyleisön edessä voi tehdä. Ja toinen jakso sitten ulkopeli palasi ehkä sille omalle tasolle ja vastustajille oli kotiutuksia, hyviä lyöntejä ja eipä siinä. Vaihtotilanne oli tänne vähän hankala vääristää tilastoja, kun takapaloja tuli. Niin ensimmäisen merkattuja oli laittomia ja kaikkea muuta tuommoista säheilystä ja kaikkea muuta. Kysymyksiä pelijohtajille?
Joo, näytti, että molemmilla oli latausta ihan niin kuin riittävästi ja tunteekin kuumeni tuossa muutamassa otteessa, että oliko tässä niin paikallispelin tunnelma kohdillaan näytti olevan. Ja siinä mielessä henkien taistelua näytti olevan. No, minä ainakin itse luulen, että niinku, yleisöllehän tätä tehdään, tätä hommaa, niin haluttiin niinku huolehtia siitä, että tuolla kentällä on sitä tunnetta, että ei tämä nyt varmaan oikeasti niin kuuma peli ollut, miten se ehkä näytti, että tämmöistähän tunnettahan me tähän peliin kaivataan, niin hyvä, että se sitten näytti, että sitä myös oli. Joo, näin se pitää olla. Tuomaristolalla mitään ei oo. Voidaan sitä myöten Tuomarille voidaan antaa täydet pisteet. En ollut näissä. päätetään lehdistötilaisuus tähän kierrokseen. Peli on Kiitos.